terve. Pikkusen silleen laiskan sutjakkaasti meinoo jontikka käynnistyy, vaan se on tuo startti semmonen, ei sille mitään maha. Siinä on nyt hyvä akku ja näin vaan. Eihän siinä kun käynnistyy, niin suopa se käynnistyy laiskasti tai räyhäkästi. Jaahas, autoja tullut vasta. Joo, mutta polttopuita on tarkoitus mökille lähti tuossa viemään. Polttopuusäkkiä sinne. Innokkaita talakoolaisia on tulossa, niin viiää säkkiä valmiiksi, niin pääsevät sitten tyhjentelemään liitereihin. Joo, siinä on ensimmäinen. Tää onkin vähän vajjoo, tästä on otettu. Varmaan oman saunaan käyty hakemassa. Katsotaan. Kyllä tänne mahtuu, hyvin mahtuu. Semmonen pari säkkiä jos nyt tois, niin alakuun, niin tuo. Suopi sitten niitä pois tuolta taivasalta ja ovatpahan liiterissä valmiina. Elikkä nyt ainakin niinku parille mökille pari säkkiä, eli 4 säkkiä olisi tarkoitus tässä ajella, niin on siinä sitten talakoolaisille talakoilemista. Sen jälkeen lähti vielä pellolle hommiin. Tää vielä vähän mansikkamaalla ajella riviväliä ja sitten toinen on tuo. Meillä on se saneerauskasvusto siinä pihapellon rinteessä, niin meinasin kuitenkin, jos murskailis sen vielä tuolla Gelfriillä, niin semmoisia askareita ois tässä. Topi on muuten toipunut hyvin.
Se on oikeastaan kaikki turvatus on siitä silmän kohdalta laskenut, se ei nyt pullutakaan enää se huoma siinä ja oikein hyvin koira toipuu. Pitääkö nyt laittaa pienempi pykälä? Vähän kun on tälle epätasaista tässä niin hyökkäilyä nuo. Ai niin! Olisi se varmaan hyvä tuo pressutusta pieltä. Mut epätasaista niin hyökkäilyä nuo piikit tossa. Otetaanhan nuo poikkeen. Nää on todella vahvoja ollut nää VR-pressut kyllä. Tätä kärsii niinku piikeilläkin tälle kevyesti. Eihän ne tietysti kestä, jos ne on hyvin tiukkaan kiinni tuo ressu jostain ja survot vaan piikkiä läpi, niin männään se läpi, mutta muuten on kyllä olleet hyviä. Ei ainakaan nuo, vaikka luntakin tullut pialle, niin ei puhkimmäne lapin kulumat vaikka vähän painaakin. Välillä aika huonosti näkyy nuo piikin käreet. Se on näissä traktoreissa vähän huonompi puoli. Kyllä ne nyt siitä kun vähän kurkottaa kauloa tietenkin. Jotenkuten näkyy. Ja tuntuu sen viimeistään tässä vaiheessa. Onko se siellä kohdallaan? Nuo piikit. Siihen on muuten vähän joku tökännyt näkyy. En tiedä näkyykö tosta. On säkissä reikä. Tuossa just tuo rukkipiikkien rungo kohdalla keskellä. Mut nää on siitä hyviä säkkiä, että nää ei kyllä muuten reppää, mutta jos joku pääsee siihen tökkeämään tai tarttuu kiinni, jot kunnolla repääsöö, niin sitten ne repiää, mutta näitä pystyy kuitenkin parsimaan, kun nää on tämmöstä lankoa, niin narulla tai vaikka pienemmän reijän nippusitteelläkin se on korjattu. Joo, piti tuo droonihommokin vähän tuossa verrytellä, kun ei ole tullut pitkään aikaa droonilla lennetty, niin arvelin, että lupaillaan nyt pikkusen silläkin, että tossa olisi edes jotenkuten sillä lennellä. Vähän on jäänyt vähiin tuo, niin kuin nyt kyllä jäi tänä kesänä nää ylipäätään nää YouTube-kuvailut aika vähiin. Pikkusen nyt on ehkä ollut semmoista haastetta tässä, että tullaan vähän niinku liian montaa hommoa ja projektia tähän aina otettu, niin ei menosta mitään kerätä kunnialla hoitaa, mutta jotta sitä oppii tästäkin kesästä, niin yritetään olla jatkossa vähän taas viisaampia. Sitä kun ei oikein ihan joka paikkaa aina kerki reppiimään ja etenkin pitäisi vielä samaan aikaan revetä moneen paikkaan, niin se tuntuu jotenkin olevan haasteellista, vaikka aina talvellahan se tuntuu ja keväällähän se tuntuu siltä, että kyllähän sitä nyt kerkii jää vaikka mitä tehdään, mutta käytäntö on aina vähän eri. Ai niin, pitäisikö viskattu paketti tuohon tainalle, kun se on pyörimässä mulla tässä kyyvissä. No niin, mutta tuo toinen säkki on nyt viety, eli Mäkelässä on 2, niin käydään tuohon Onnelaan vielä pari säkkiä hakemassa, niin eikös tuo sitten alkanen riittää. Se on kippunut alas koko pressu. Sinne se meni.
sen ja tuo reuna tuohon räysköttää. Jääköt siihen räysköttää. Mitä se siitä? Pari säkkiä vielä. Niin, takapia hyppäsi jonkun kiveen pieltä, luikahti johonkin. Mä en oo. Nyt ei näe kyllä, ei näe mitään. Ne kun niin muan väriset nuo piikin käreetkin vielä tuolla. Nyt ei mä oikein kun töksättä. Meniskö nyt? Siitä se lähti. Pikkusen niinku tuohon reunaan tainnut vallua vettä, mutta kyllä ne siitä kuivaa. Vasopliiteri. Tällä olisi niinku ihan hyvää, vaikka olisi tuossa takana joku värkki painona tässä traktorissa, kun tää on kohtalaisen kevyt on tää perää tässä, kun se on tuo kuormojakki on aika tommonen järreä on tämmöisen pienen traktoriin, niin sitten tahtoo olla, jotta helposti täällä ainakin täällä epätasaisella, niin meinoo vähän keikutella. Jees, lähdetään viemään Onnelaa säkkiin. Joo, se on nyt siellä ensimmäinen säkki, käydään vielä toinen hakemassa tuohon ja sit pitäisi olla se muille hommille. Tuo aina jää pinkumaan tuo apupuskin penkki tuohon. Nyt se tähän loikkariin. No niin. Pikkusen on semmonen väsynyt olo tänään. Eilen kävi illalla, meni lenkki vähän myöhään, juoksulenkki ja innostuin pikkusen tehoharjoitusta tekemään, niin ei sitten oikein meinannutkaan uni tulla samalla tavalla. Oli roppa sen verran kierroksilla, niin nyt sitten vähän haukotellaan, mutta se on semmoista. Eikö se sitten ensi yönä nukuta sitäkin paremmin. Joo, mutta tuosta urheilusta nyt sen verran ja näin, niin kyllähän ne jotkut sanoo aina, että no onko se nyt ihan välttämätöntä tuo urheileminen ja treenaileminen, kun on jo fyysistä työtä ja työtäkin tarpeeksi, tai eikö sitä siitä saa tarpeeksi. Mutta ei se nyt ole ihan sama asia kuitenkaan. Mihin se tuo piikki nyt meni? Se on... Itse ajattelen sen niin, että kuitenkin täällä kerran vaan eletään, niin pitää tehdä myös semmosia asioita, joista tykkää. Ja sit kun vähän sattuu tykkäämään tommosesta itsensä rasittamisesta ja urheilusta ylipäätään, niin sit sitä pitää vaan tehdä. Elikkä ei sen tarvitse aina olla niin järkevää, mutta ainakaan kaikkien mielestä. Se riitä, kun se on omasta mielestä on järkevää tai ainakin mukavaa. Joku järjettömyys se varmaan semmoiseen ajaa, että ihmiset rasittaa ihtiinsä ihan vapaaehtoisesti, kun nykyisin kun tuntuu, että on semmonen, että ei mitään pitäisi tehdä
Ihtinsä ei pitäisi rasittua millään tavalla, mitään ei pitäisi mennä nostamaan ainakaan mitään 10 kiloa painavempaa muuta kuin kuntosalilla. Sitä jos jonkun kiven murikan nostat tai jonkun niin heti niinku kaikki tommonen liikunta ja nostaminen ja tommonen niin on tehty semmoseksi, että elää nyt vaan, se pitäisi konnella tehdä kaikki. En mieti. Musta tuntuu, että ennen on porukka tehnyt aika lailla paljon niinku enemmän ja tuommoista fyysistä raskaampaa työtä ja ei ne varmaan sen sairaampia ainakaan ollut mitä nykyisin ollaan. Veikkaan, että silleen sopivasti kun tulee tuommoista fyysistä aktiviteettia, niin saattaa olla mielellekin aika hyvä juttu. Ainakin meikäläisen mielelle. En tiedä, ei se välttämättä kaikille toimi. Itellä toimii kyllä hyvin, etenkin niinku, kyllä se jos on semmonen vähän vaikka ärsyyntynyt olo sanotaan tai jotenkin vähän semmonen uupunut, ehkä semmonen vähän näin, niin yleensä tommonen just vaikka juoksulenkki tai kuntosalilla käyminen, niin sellainen auttaa kyllä aika hyvin. Tää on tämmöstä Lassen pohdintaa tässä, eikä ole tosiaan tarkoitus loukata ketään eikä arvostella, jokainen saa ihan eleillä tyylillä ja mikä iteistä hyvältä tuntuu, mutta tää on niinku omasta näkökulmasta ja omien kokemusten perusteella, niin itelle toimii tämmönen. Se on jopa semmonen niinku, sanotaan, että yleensä jos fyysisesti vaikka rajustikin väsynyt, niin se ei oo semmonen, se ei niinku haittaa, eikä se tuo semmoista uupumusta. Et sanotaan joskus kun on semmonen niinku uupunut olo, että vähän niinku henkisesti ja näin, niin sitä on tässä pohtinut, niin se kyllä tullut ehkä enemmän kuitenkin tämmöisestä, että kun vähän liian paljon sitten niin välillä tuntuu, että itselläkin on kaikkea ja sitten ei oikein tiedä, että mihin tässä olisi seuraavaksi järkevää hypätä ja näin, niin se on ehkä semmonen, mikä tuo semmoista sitten niinku, en nyt sanoisi ahdistusta, mutta semmoista ahdistusta. Ei nyt tosiaan ihan mitään paniikkikohtausta, mutta välillä tiedättekö, kun on semmonen tunne, niin yleensä fyysisesti saa olla vaikka miten väsynyt, niin siitä ei tule semmonen olo, mutta sitten jos on semmonen, vaikka fyysisesti olekaan hyvin väsynyt, mutta sitten on semmonen, että voi vitsi kun pitäisi olla siellä ja pitäisi olla tuolla ja sekin pitäisi olla jo tehtynä ja näin, niin ne on aina vähän semmosia tilanteita, että niistä tulee semmonen ahdistava olo. Ei semmonen ahdistava olo, että pitää lähteä apua hakemaan, mutta kuitenkin semmonen, että aina hetken sitten joutuu niinku... No niin, akku loppuu tuosta kamerasta, mutta siis semmonen, että kyllä sen tietää niinku, että kaikki järjestyy ja näin, niin ei siinä nyt mitään semmoista... Mutta kyllähän se nyt välillä ottaa vähän jäähän, kun on semmoista. Mut nythän tästä taas vähän niinku meidinkin rauhoittuu syksyä kohti mennä ja näin, niin ei tarvi olla ihan sitten mehiläisillä ja joka paikassa. Kyllähän kaikenlaista hommaa on ja silti pitää yrittää vaan viritellä ja järjestellä. Nyt sitten tänä talvena, jos olisi vähän viisaampi taas kuin edellisvuonna, että osaisi joitakin asioita vähän tehdä valmiiksi silleen ensi kesää varten, että helpottaa sitä ensi kesän hommaa sitten. Mutta pitää varmaan joku sauna-ilta pitää saunavideo kuvata, niin voitaisiin pohdiskella tätä elämää. Joo, kaikki siis muuten hyvin, ei mitään hätää ja elämme täällä onnellisesti. Topi on tosiaan hyvin toipunut ja silmä on parantunut erittäin hyvin. Viikon päästä olisi sitten tikkien poisto ja näin päin pois.
näillä mennään. Mutta kiitoksia teille taas videon katselusta. Pistäkää peukkua jos tykkäsitte, niin palataan taas. Ei kun morjes.